minkälainen otus onkaan tämä geometrinen sarja? Katsotaan käytännön esimerkki. Nonni, voinkin sulkea mehukioskin tältä päivältä. Onpa mahtavaa, koska nyt ehdin painonnostotreeneihin. Tuota tuleekin vielä asiakas. Ottaisin lasillisesti sitä kaupungin parasta mustikkamehua. Tässäpä olisi. Minulle yrittäisi puolikas lasillinen. Sehän vaan sopii. Minä ottaisin vain nelisosaa lasillisen. Jano ei ole kova, mutta mehua tekee silti mieli. Totta kai se onnistuu. Kiitos paljon. Minä haluaisin... Annas kun arvaan. Sinulle riittäisi pelkästään 1/8 lasillinen mehua. Mistä tiesit? Odotas ihan hetki. Hei! Talo tarjoaa mehut koko loppujonolle. Jakakaa tämä 1/4 keskenänne. Meikäläinen lähtee treeneihin. Eihän tuo nyt riitä millään meille kaikille. Riittää, riittää. Annahan kun laske. Halutaan siis laskea, mitä tulee, kun pannaan 1 + 1/2 + 1/4 + 1/8 ja niin eteenpäin. Nyt tehdäänkin sillä tavalla, että pysäytetään tämä kohtaan 1/2 n. Eli huomataan, mä merkkaan tälle, että Sn on 1/2 0, ykkönenhän, mikä tahansa potenssiin 0 on 1, plus 1/2 1, plus 1/2 2, plus 1/2 3, näin, ja sitten tuolla viimeisenä sitten toi 1/2 n. Eli otetaan tämmöinen näin, n-kappaletta, nnt:n potenssiin asti lasketaan tuossa yhteen, ja sitten lasketaan. Lasketaan näin, ja otetaan toi sn miinus puolikas kertaa sn, mitä siitä tulee. No, laitetaan näkyviin, tuossa siis on 1 + 1/2 + 1/4 + 1/8 ja näin eteenpäin. Ja sitten täällä lopussa on toi 1/2 n. Mutta sitten meillä on tässä puolikkaalla kerrottu miinus puoli miinus 1/4 - 1/8 - ja niin eteenpäin. Täällä on miinus 1/2 n. Mutta sitten siellä on vielä miinus 1/2 n + 1. Nyt nähdään, että tästä me, tuo ja tuo kumoaa, ja tuo ja tuo, ja tuo ja tuo, ja vieläpä nuokin tuosta kumoutuu pois. Ja itse asiassa jäljelle jää ainoastaan toi ykkönen, ja sitten toi miinus 1/2 n + 1. Eli mitäs me on tässä saatu laskettua? Itse asiassa tossahan on niinku puolikas Sn. Puolikas Sn on 1 - 1/2 n + 1. Ja nyt kysymys kuuluukin, mitä tapahtuu, kun n menee kohti ääretöntä? No silloinhan nähdään, että tässä me jaetaan ykköstä yhä suuremmalla ja suuremmalla luvulla, niin tuo tuossa noin menee kohti nollaa, kun n menee äärettömään. Eli saadaan tällainen tulos, että 1/2 S äärettömästä onkin yhtä suurta kuin 1. Ja tuosta kun ratkaistaan, saadaan, että tämä S ääretön on yhtä kuin 2. Ja tämähän on juuri se, mikä meidän pitikin laskea. Eli kun lasketaan tästä nämä kaikki yhteen, aina äärettömään asti, niin lopputulos on sitten 2. Eka asiakas sai yhden kokonaisen lasillisen, sitten meni puolikas ja 1/4. Eli vain 1/4 lasillinen enää puuttuu vaadittavasta 2 lasista. Siis riittää. No niinhän onkin. Kylläpä on kätevä tuo geometrinen sarja. Ja nyt siirryn raudan pariin.
Hei, eihän tässä lasissa ole kuin yksi vesimolekyyli enää jäljellä. Mutta senhän voi vielä jakaa kahdeksi vetyatomiksi ja happiatomiksi. Ja atomien ytimet edelleen protoneihin ja neutroneihin ja ne puolestaan kvarkeiksi. Joo, joo. Mutta nykytiedon valossa kvarkkeja ei voi enää jakaa pienempiin osiin. Matematiikkahan on äärettömän tarkkaa, mutta luonnon mallina se on aina vain likimääräinen.